Jaha, tervehdys. Hyvä messuyleisö, kirjoista kiinnostunut. Nimeni on Wenzel Tom ja tässä vieressäni on Sarkola Asko. Ja me olemme täällä esittämässä kirjaa, joka on tämän näköinen, Maanmittarin tarina. Kertoo eräästä vietnamilaisesta maanmittarista, joka nykyään asuu ja vaikuttaa perheineen Suomessa. Ja miksi tästä ylipäätäänsä tehtiin ensin esitys, jonka pohjalta on sitten tämä kirja sekä suomeksi että ruotsiksi julkaistu, niin siitä aiomme nyt Asko ja minä vähän keskustella. Ja kysynpä ensin Askolta, että mikä aiheutti, mikä oli alku tälle koko prosessille tai projektille kertoa näistä venepakolaisista? Olin siihen aikaan Lillateatterin johtaja ja käytiin aina keskusteluja ajankohtaisista aiheista, että mitä teatterista, mitä esityksiä voisi tehdä. Ja siinä yhteydessä keskustelin Krister Liljelundin kanssa, että tämä maahanmuuttokeskustelu jotenkin tuntui niin yksipuoliselta ja voi sanoa mustavalkoiselta, että siitä voisi ehkä tehdä jonkun teatteriesityksen. No, Krister sitten ehdotti, että Bertolt Brecht oli kirjoittanut jo silloin 40-luvulla tämmöisiä omaan erääseen kirjaan. Hän oli kirjoittanut, kun hän oli pakolainen Suomessa 40-luvulla, kommentteja, mutta mä sanoin, että no ehkä nyt ei lähdetä niin kauas, että tästähän nyt voisi ajankohtaisesta tilanteesta hän voisi jollakin tavalla kommentoida. Niin otimme yhteyttä ministeriön maahanmuuttovirastolle ja sieltä sitten suositeltiin, että on tämmöinen henkilö kuin Tran Minh Can, joka on tämmöinen vietnamilainen venepakolainen, että hän ehkä voisi kertoa jotakin. Ja meidän lähtökohta oli tietysti kertoa omista ennakkoluuloistamme ja näin. Ja sitten haastateltiin häntä ja siinä ihan alussa hän, kun me kerroimme, että olemme tekemässä teatteriesitystä, niin hän sanoi, että hän ei kyllä nyt ole mitenkään hyvä esiintymään. Mä sanoin, että no emme nyt, että kyllä me käytämme ihan ammattinäyttelijää Ja näiden haastattelujen myötä, niin siinä kyllä selvisi sitten, että se oli niin uskomaton tarina, millä tavalla hän oli tullut Suomeen Vietnamista. Että koko tästä matkasta tuli sitten tämmöinen teatteriesitys. Ja siinä sitten, kun me harjoiteltiin sitä esitystä, niin minä nyt eläydyin siihen matkan varoihin ja yritin näytellä kaikki ne tapahtumat, mutta ei siitä tullut mitään, että loppujen lopuksi se esitys, siitä tuli hyvin yksinkertainen monologi. Minä istuin tuolilla ja minulla tavallaan oli niin kuin hänen muistiinpanot ja kerroin hänen tarinansa. Sen näköinen se oli hyvin pelkistetty 50 minuuttia oleva esitys. Oliko se itsestään selvä asia, että heti alusta, että tehdään monologi siitä, että tehdään kertomus siitä? Ei kyllä se prosessin aikana selvisi, että hänen äänensä ja hänen tarinansa oli niin, se teki niin suuren vaikutuksen meihin, että ei tässä voinut jotenkin, siinä oli niin paljon draamaa. Minä ymmärsin sinusta silloin, kun te harjoittelitte ennen esiintymistä, ennen ensi-iltaa, että te
hakemalla haitte, mikä muoto olisi kaikkein paras tälle. Joo, minä yritin... Ja te yksinkertaistitte ja yksinkertaistitte. Joo, yksinkertaistitte. Yritin kyllä kertoa. Yritin kaiken näköisiä, mutta lopulta, loppujen lopuksi mä kyllä istuin vaan ja kerroin tämän tarinan. Se... Ihan pelkistettynä. Kyllä, näin se vaan oli. Siitähän on aikaa, kun tämä ensi-ilta oli. Muistatko, minä vuonna se oli? Siitä on monta vuotta. Nyt en muista ihan tarkkaan, mutta kyllä se nyt siinä 90-lukua oli. Ja sen jälkeen, kun olit näytellyt tätä esitystä täällä ensin ruotsiksi ja sitten suomeksi, niin sitten sinä lähdit kiertämään sillä. Joo. Kävit jopa aika kaukana esiintymässä. Joo, tuli kutsuja erilaisille teatterifestivaaleille kaikkein Udmurdiasta. Uralin kupeessa oli tämmöinen festivaali, jossa suomenkielisten kansojen oli, siellä oli niin kuin Unkarista, Virosta ja Suomesta ja sitten oli näitä marilaisia ja että kaikki tämmöiset, joilla oli jollakin tavalla suomen kielen kulttuuriin kuuluvia kansoja, niin siellä esiinnyin heidän kansallisteatterissa, missä oli 700 ihmistä ja ne istu siellä kuulokkeet korvilla ja se oli simultaani tulkkaus ja pelkästään istuin tuolilla ja kerroin tämän tarinan ja se oli myös suora lähetys heidän televisioon että on aika mielenkiintoinen kokemus. Sitten ymmärsin, että kävit myös Saksassa esiintymässä kertomassa tämän tarinan ja siellä sait tiukat neuvot kääntäjältä. Joo, niin se oli itse Baselissa, Sveitsissä. Basel on saksankielinen, toi Sveitsin osa, niin siellä oli teatterifestivaali ja minulla oli tunnettu saksalainen, se sveitsiläis-saksalainen näyttelijä, jolla oli tietysti valmiiksi käännetty teksti. Niin kun me harjoiteltiin, niin hän sanoi, että hidastanut, että mulla on vielä verbi tulossa tällä lauseen lopussa, että voisit aina pitää joku tauon lauseen jälkeen, että mä en ehdi, mä juoksen sun perässä koko ajan. Tämä esitys on tehnyt lähtemättömän vaikutuksen moneen, joka on käynyt sitä katsomassa ja kuuntelemassa. Joo, jopa tekijään itse. No kyllä. Niin, että... Nyt kun me tätä äänikirjaa tehtiin, niin Askolla oli jopa vaikeeta lukea ja esittää tätä. Ja se on jäänyt todistusaineena ikään kuin dokumenttina siihen materiaaliin, joka on se äänikirja, joka on nyt on kuunneltavissa. Hän voi liikuttua. Ja tämä on niin raju tämä tarina, että kehotan teitä ilman muuta joko lukemaan tai kuuntelemaan sitä. Sitten oli, mä muistan vielä, kun mä vierailin Ahvenanmaan saaristossa Tjökkarin. Siellä oli semmoinen illalla aika iäkkäitä tämmöisiä kalastajia ja esitin tämän tarinan. Ja sitten sen esityksen jälkeen oli pieni keskustelu ja nämä... Aika iäkkäät kalastajat kertoivat, että joo, me muistamme, kun virolaiset tulivat tänne sodan jälkeen pakolaisina. Ja sitten poliisimestari Turusta soitti, että kun hän tiesi, ja silloin oli tämä valvontakomissio, eli että, ja kun nämä oli matkalla Ruotsiin nämä virolaiset, niin tämä poliisimestari soitti ja kysyi, että koska passaisi tulla sinne vähän tarkistamaan. Hän aivan selvästi viestitti, että nämä nyt ehtisi lähteä nämä virolaiset sinne Ruotsiin. Että kyllä tämä on siinä mielessä koskettaa ja on hyvin ajankohtainen tarina kuule. Tämä... Tran Minkan asuu nykyään Suomessa ja saiko hän tänne kaikki lapsensa ja vaimonsa? Vaimo tuli vähän myöhemmin Kanadan kautta ja nämä
Mä muistaakseni pari lasta tuli hänen kanssaan ja sitten se äidin kanssa tuli. Että, ja näistä lapsista tiedän, että yksi niistä kirjoitti 6L ja yksi niistä on myös lääkäri. Että hyvin lahjakkaita ihmisiä he olivat tuota, ja on. Ja olen ollut yhteydessä tähän vanhimpaan poikaan, kun hän on lääkäri, niin hänen kanssaan olen kommunikoinut. Näin. Tuletko sinä, Asko, esittämään tätä monologia suomen tai ruotsin kielellä vielä? No en usko. Pekka Strang esitti tämän Lillateatterissa, jonka mä ohjasin yhden esitykseen myös, että tämä äänikirjaprojekti oli nyt ihan mielenkiintoinen tässä, että tässä tuli vanhoja muistoja hyvin paljon. Tuota. Mimmonen oli Krista Liljelund ohjaajana? No monologiohja, sehän on aika vaikeaa ohjata monologiaa, että siinähän se pitää olla erittäin hyvä kuuntelija, joka kuuntelee. Ja muistan kyllä sen ensi-illan, kun Trammin Kan itse oli siellä ensi-illassa ja sitten sanoin Kristelille, että ei, vaan ei, siis ennen ensi-iltaa. Siis esitimme sen tämän Trammin Kanin ja hänelle perheelle ennen ensi-iltaa, halusin, että hän hyväksyy tämän minun työni, että muuten ei tule ensi-iltaa. Jos hän sanoi, että ei, niin sitten ei tehdä. Ja muistan, mä sanoin Kristelille, että kun mä oon esittänyt sen jo viimeisen sanan, niin sitten ollaan ihan hiljaa, että seuraava puheenvuoro on sillä Trammin Kanilla ja hänen perheellä, että älä sano mitään. Ja sitten odotimme ja ei kuulunut mitään. Ja tämä Trammin Kanin perhe keskusteli siinä jotakin ja sitten sieltä tulee, lapset sanovat, että tämä on hyvä. No ensi-illassa hän oli, ja kun minä esitin hänet yleisölle, että kun olin kertonut tämän monologin, niin sanoin, että paikan päällä on myös kyllä ihan päähenkilö, että olkaa, tässä on Trammin Kan, niin se oli kyllä aikamoinen, ehkä yksi parhaista teatterielämyksistä, jota olen kokenut. Tämän hirveän seikkailun jälkeen, tiedätkö tästä päähenkilöstä, eli Kannista, että onko hän käynyt katsomassa näitä vanhoja paikkoja? Joo, tämä hänen poikansa kertoo, että ne oli lähdössä, siinä on semmoinen välietappi, ne joutuu semmoiselle saarelle aika pitkäksi aikaa, missä sitten lapset ja hän eli, ja mä luulen, että ne kävi sillä saarella tässä, kun tämä isä täytti vuosia. Onko yleisöllä jotain, josta te haluaisitte saada tietoa enemmän, jotain, jota uteliaisuutta, mielenkiintoa? Silloin me kiitämme teidän mielenkiinnostanne ja kuuntelustanne ja minä kiitän Askoa siitä. Kiitos. Kiitoksia.